Hei vaan! Jälleen kerran on aika aloittaa Metal Gear Solid 2 Let's Play eli pelataan sarjan uusi osa. Ja nyt on kyseessä jo viides osa. Ollaan hyvinkin varmaan jossain about puolessa välissä peliä, ellei jopa hieman yli. Tarkoituksena on päästä tonne Big Shell-kompleksin tuonne Shell 2, ja se tapahtuu tämmösen yhdyssiltaa pitkin, mutta valitettavasti siihen on tuota Semtexiä laitettu älyttömästi. Tuossa on tota monta kiloa. Ja tuota, sitten noi tommoset konsolit täytyy laukaista sitten pois, joko käyttämällä tuota PSGI-kö se on se meidän kiikarikivääri. PSG-1. Sniper Riflein, joko sitä käyttämällä tai sitten Sokomilla. Se näitten lähimpänä olevien konsolien ampuminen onnistuu ihan tällä Sokomillakin. Mutta tosiaan, jos pikkusenkin hipaiset noita Semtexejä tällä pistoolilla, niin räjähtää koko saari sitten taivaan tuuliin. Että suosittelen käyttämään PSG-1. Mutta muista lukeneeni joskus, että joku sankari on tän mennyt kyllä ihan pelkästään tuolla. Sillä Sokomillakin. Jopa tämän täällä Cypherin kyydissä olevan on saanut ammuttua. Toi on kaikista pelottavin toi, koska se liikkuu. Nämä muut pystyy ampumaan ihan tälleen rauhassa ja suurempia tuskia kokematta. Oliko se tämän lipun takana yksi? Taitaa olla, joo. Missäs vielä tuolla? Muutama lokki saattaa menehtyä tässä samalla. Noin. Eli siinä oli kaikki. Ja tunnetusti tietysti tässä, kun jos haluaa pelata hardilla ja extremeillä, niin sitten enemmän ja enemmän noita Semtex-pommeja sitten täytyy löytää. Ja osa on kyllä siis todella juonikkaissa paikoissa, pakko se on sanoa. Ja muutenkin tässä Metal Gear Solid 2, mitä vaikeammalla vaikeusasteella sä pelaat, niin tulee tämmöisiä uusia pelimekaanisia ominaisuuksia. What about that Harrier? Ja nyt kun Bliskini täällä tosiaan selventää, että hän on saanut ton kasakka-helikopterin käyttöönsä ja lähtee noita panttivankeja tuolta pelastamaan, niin mainitsee tuosta Harrierista, joka on noiden terroristien käytössä toi leijuva suihkari, niin kuinka ollakaan, niin se on juuri se, mitä vastaan me taistellaan seuraavaksi tällä sillalla. I sabotaged it. It can't come after us if it can't get off the ground. We'll have to make two trips. Can you fly a Kasatka? Ja I have a pilot who's flown the civilian model, the KA-62 in VR. Tuossa kun oltiin tuolla Shell 1:n koressa sisällä Richard Amesia tapaamassa, niin siinäkin toi Revolver Oselotti näköjään seurasi aika tarkasti tuota Raidenin toimintaa sieltä valvontakamerasta, että voisiko hyvinkin olla, että Raidenilla on tälläkin hetkellä jonkin sortin tämmönen seuranta päällä myös tuolta vihollisen toimesta. I know what you're thinking. It keeps coming back to Shadow Moses. And now this Otacon. Ja Bliskinin kanssa toimii myös Otacon, eli Hal Emmerich. Ja vaikka tässä nyt ollaan jo puhuttu pitkän aikaa siitä, että Snake on menehtynyt siinä tankkerionnettomuudessa, Rousekin sen jo kertoi, että siellä on ihan hauta kaivettu ylös ja katsottu, että minkälainen ruumis siellä on ja DNA testattu, niin tosiaan Snakehän se on. I look back on what I've done here. Joten tosiaan vaikka Bliskini kuinka vaikuttaa Snakeiltä, niin nyt näyttäisi siltä, että hän ei mitenkään Snake voi olla. You need something higher.
I can't think of the right word, but ja it has to be Raidenilla rupeaa pikkusen motivaatio puuttumaan tässä vaiheessa tehtävää, kun näyttää siltä, että häntä on tässä koko ajan vedätetty, kun ei kerrota, että mistä tässä on niin todellisuudessa tässä tehtävässä on kyse, ja kaikki vaan valehtelee ja niin edespäin. Jack, I know what you're saying, but Snake is dead. He can't be here. Not even as this Dr. Hal Emmerich. But that also means that he can't be the terrorist leader behind this thing. Ja minkähän takia Otakoni ei muka voisi täällä olla? Mutta se siitä spekulaatiosta. Raideni, kun täällä tosiaan lähtee ylittämään Shell 1 ja 2 tätä yhdistävää siltaa, niin näemme sitten Pliskinin lentävän tuolla Otakonin ohjaamalla kasatkahelikopterilla ja sen jälkeen sitten näemme seuraavan bossitaistelun häämöttävän, nimittäin neljäs Detsellin jäsen meitä odottaa tuolla. Eli tähän asti olemme tunteneet hänet ainoastaan nimellä King, koska kuunneltiin sillä directional microphoneilla tuolla Shell 1:n koressa hänen juttuansa. No, not just around here. I'm the boss to surpass Big Boss himself. Solid Snake. Ja sieltä mies tosiaan väittää olevan Solid Snake, mutta Pliskini jostakin syystä tietää, että tämä kyseinen mies ei suinkaan ole Solid Snake. Ja varmasti tässä vaiheessa kaikki ovat tehneet tämmöisen johtopäätöksen, että Pliskin tosiaan ei ole enempää eikä vähempää kuin tämä todellinen Solid Snake, joka ei todellakaan menehtynyt siellä tankkerionnettomuudessa. Ja tässä nyt jälleen kerran velitellään. Tosiaan kun toi Liquid Snake on velitellyt Snakea tuosta Metal Gear Solid 1:stä lähtien, niin nyt täällä on sitten vielä toinenkin tyyppi, joka Snakea kutsuu veljeksensä. Niin kenestäköhän tässä nyt sitten on kyse, kun ei ainakaan toi yhdennäköisyys aivan silmiinpistävä. Samanlaiset vihreät silmät on ja hieman ehkä noi kasvon piirteetkin on. Mutta huomattavasti tämmönen harmaa hapsisempi tyyppi. Ja käytössä hänellä on ilmeisestikin jonkin sortin, no niin sieltä se tuli, eli Solidus Snake on kyseessä, kolmas näistä Snake-veljeksistä, Les Enfants Terribles-projektista syntynyt silloin 70-luvulla, kun Big Bossista kloonit tehtiin. Ja en muista, että mainitaanko sitä tässä pelissä, mutta joka tapauksessa kun näitä klooneja tehtiin, niin Solidus Snake oli täydellinen klooni Big Bossista. Eli hänellä on kaikki geenit samassa tasapainossa kuin Big Bossilla. Liquid Snake sai kaikki dominantit geenit ja Solid Snake sai sitten kaikki resessiiviset geenit. Ja niin kuin tuossa Metal Gear Solidin loppunäytöksessä saamme kuulla, niin tosiaan Snake, vaikka hänellä oli tämmöiset resessiiviset ja tämmöiset kehnommat geenit Big Bossilta peritty, niin siitä huolimatta hän on kaikista menestynein Snake näistä kaikista kolmesta. Ja tässä toi Solidus Snake näyttää, mihin tuolla hänen exoskeletonillansa pystyy. Eli Harrierin tuon suihkarin päälle hyppääminen, niin se ei ole konsti eikä mikään. Ja nyt sitten Vampin ohjaamaa Harrieria vastaan lähdetään taistelemaan. Ja tää hyvin heijastelee tuota Metal Gear Solidin taistelua Hind D-helikopteria vastaan. Tämäkin käydään sitten Stinger-ohjuksilla. Ja noi Stinger-ohjukset saadaan Snakeiltä sitten, kun hän suvaitsee ne meille heittää. Pikkusen mietityttää tossa, kun toi Harrieri ohjuksella ja Snakekin noita Semtexejä tuosta räjäytteli ihan fiilis pohjalta, niin minkä takia meidän piti noi konsolit sitten kaikki
laukua pois tuossa äsken, että kun noita kuitenkin noita sentekseja sai räjäyttää ihan mielivaltaisesti tuossa. Vai oliko se sitten niin, että ainoastaan toi yhtäaikainen semteksien räjäyttäminen pistää tämän sillan palasiksi, en tiedä. Mutta nyt alkaa taisto tätä ilkiä Harrieria vastaan. Ja tosiaan tuolla kartassa se Harrieri näkyy. Ja toi Kasatka ja Snake Otakonin kanssa siellä lentelee ja heittelee tavaroita sitten meille. Ja nämä Stingerit on tosiaan tämmösiä lämpöhakuisia, että kunhan sä vaan saat jyvälle ton koneen, niin sä todennäköisesti sitten osut tuota, niin jos ei tosiaan käy tällä lailla, että se kone lennähtää tonne horisonttiin. Niin kuin tässä nyt näyttää käyvän. Eli toi Harrieri lentää aina tonne horisonttiin ja sitten siinä vaiheessa sitten ei, nyt se tuloo! Ei! Eli tosiaan tuolla ilmeisestikin tuolla leijuntaominaisuudellaan tuolla tommosella suihkuilmalla yrittää Harrieri kanssa sitten tuota Raidenia poltella. Sieltä tuloo. Ja tässä ehdottomasti kannattaa varoa sitä, että tää on niin intensiivinen taistelu, että ei osaa edes puhua enää. Ai että! Ette muuten arvaa, että tää oli ekstriimillä tää taistelu. Vielä intensiivisempi, koska siellä oli suurin osa näistä Harrierin hyökkäyksistä, niin oli one hit killejä. Että nyt ollaan pikkusen ruosteessa ja sen takia tää nyt ei oikein luonnistu tää taistelu. Eli kun vaan päästään jyvälle ja sen jälkeen seurataan tota apua! Oh, selvisi. Eli tossa pistettiin jo puoli siltaa palasiksi ihan noilla Harrierin tota vitsit. Nyt pitää petrata paljon, jos meinaa tästä voittajana selvitä. Onneksi meillä on toi rationi tuolla valikossa. Nyt pitää levätä pikkusen, kun toi life meinaa aivan loppua. Paitsi että nyt otetaan yksi osuma tosta. Harrierilla on jo yli puolet helasta mennyt. Kommentaari on mitä parhainta. Oikeastaan pelkkää tämmöstä ähkinää. Ollaan saatu aikaiseksi. Tää on kyllä oikeesti aika hyvä konsti tää, että kun toi life menee oranssille, niin sitten kun sä pikkusen aikaa tässä himmailet, niin tota se saatto helan ihan sitten pikkusen paranneltua. Joo, ei ammuta seinään kuitenkaan. Joo, nyt ei tällä kertaa jäädä tuleen makaamaan. Eli kun toi tulee toi ohjussarja tuolta, niin sen jälkeen se jää tuohon kivasti leijumaan toi Harrieri, niin saadaan ihan kunnolla kivoja osumia
Yes! Eli siinä voitto. Toi on ehkä yksi pitkällisimmistä bosseista, mitä tässä pelissä on, ja ei mikään myöskään helpoimmasta päästä ole, mutta varsinkaan sitten niillä vaikeammilla tasoilla, mutta... Eli siinä kun otetaan tämmöiset todennäköisyydet, että kumpi voittaa, ohjusvarusteinen hävittäjä vai Raiden, niin no totta kai Raideni voittaa. Ja sieltä saapuu keskuuteemme myöskin Metal Gear Ray, Long Time No See. Eli kun tässä on ollut puhetta siitä, että tämä Big Shelly on Metal Gear, uuden Metal Gearin tämmönen salainen rakennus, tämmönen kulissi, niin sehän jos mikä yllättää, kun tuolta merenpohjasta loikkaa sitten tämmönen täysin toimintakykyinen Metal Gear Ray. Ja laukaisee sieltä sitten tämmöset jonkin sortin Ikarus-ohjuksensa. Ja ihmeen kaupalla kuitenkin toi meidän kasatka-helikopteri siitä selviää, puhumattakaan sitten Raidenista, joka tuolla seisoo ihan ilman suojaa tuolla Connection Bridgeillä, joka nyt on sitten ihan entinen yhdyssilta. Ja tonne Shell 2:een ainoa reitti on tuolta putkien kautta. Putkia pitkin. Eli Metal Gear Ray, en tiedä sitten kuka sitä ohjaa, mutta joka tapauksessa pelasti päivän ja Solidus Snake selvisi silmän menetyksellä. Vämppi ei tietenkään ole millänsäkään, kun tosiaan saanut kuulan kalloa jo siellä edellisissä osissa. Fam, go! Ja nyt sitten tulee vielä lisää merittejä tälle romanialaiselle veitsisankarille. eli se ei riitä, että hän pystyy päähän ampumisesta selviämään ja muutenkin on refleksit niinku ihan tuommoista jedi-luokkaa, niin sitten kaiken lisäksi niin hän pystyy myöskin juoksemaan veden päällä. Eli aika liukkaasta ja lipevästä tyypistä on kyse. Nimenomaan it's running on water, not he's. Ja sen jälkeen sitten juostaan vielä pikkusen matkaa tuollaista pystysuoraa seinää. Sehän ei ole temppu eikä mikään. Ja tosiaan tässä vaiheessa Snakeinkään ei pitäisi aivan hirveästi yllättyä, kun hän on tosiaan taistellut Psycho Mantiksia ja sun muita tämmösiä velhoja vastaan tässä uransa aikana, että kaikenlaista täällä maailmassa onkin. You all right? Yeah. How about you guys? Barely managed, but we're all right. The chopper? Ja nyt sitten tämän konfrontaation jälkeen, kun Solidus ja Solido ovat tässä sitten kohdanneet toisensa, niin nyt sitten Raideni vihdoinkin pystyy tämän totuuden selventämään. Ja eihän toi Solid Snake sitä pysty kieltämään, että toi Bliskinin hahmo oli hänelle vain tämmöinen kulissi. I'm here because I was assigned to this mission, not because I wanted to. Ja edelleenkin vähän samalla lailla kuin tuolla Metal Gear Solid 1:ssäkin, niin hyvin vaatimattomana on noista ansioistaan, että vaikka hän tuhosi 3 alkuperäistä Metal Gearia ja sen jälkeen sitten on lukemattomia ton filantrofin riveissä myös tuhonnut, että kyllä se on nöyrä jätkä vaan, ei voi muuta sanoa. Ja tässä ihan suora lainaus Frank Yeagerin viimeisistä sanoista siellä Metal Gear Rexin jalan alla. Eli nämä sanat on ilmeisestikin sitten penetroituneet tuon Snakein kyynisen Metal Gear Solid 1:n asenteen ylitse, jossa hän on silleen, että sodassa ei ole sankareita ja me eletään vaan tappamista varten, niin tosiaan kun toi sanoo toi Frank Yeager eli Ray Fox nämä sanat, että me ei olla mitään hallituksen tai kenenkään muunkaan tämmöisiä työkaluja,
vaan tuota, vaikka me taistellaan koko elämämme, niin kuitenkin taistellaan sellaisen asian puolesta, mihin me uskotaan. Ja kun Snake on löytänyt elämän tarkoituksen tässä Metal Gearien tuhoamisessa, niin tuota, se on hänelle semmoinen tarpeeksi hyvä tarkoitus, niin tuota, hän pystyy niin kuin, taistella seuraavaan päivään, niin sanotusti. Ja niin kuin tuossa sanotaan, tai Raideni sanoi, että meinaat sä tosiaan tuota, niin, muuttaa tulevaisuutta, niin Snakekin on silleen, että joo, että en ole niin röyhkeä, että voisin kuvitella, että pystyn sillä lailla niin kuin, tätä niin kuin, tulevaisuutta tai sillä lailla vaikuttamaan, mutta täytyy kuitenkin yrittää. We're here to stop all that, but I also have a personal motive. Looks like the terrorists have his sister in the big shell. Tosiaan tässä on sekä filantrofi on mukana tässä operaatiossa, plus että tosiaan tämä EE eli Emma Emmerich on täällä sitten terroristien vankina myöskin. Ja nyt sitten jos minä olisin Raideni, niin sanoisin tolle Eversti Campbellille suorat sanat, että nyt otetaan Snake mukaan tähän operaatioon. Legendaarinen sotilas on täällä tuota, paljastanut itsensä. Ja tosiaan, että nyt tuota, ei enää minkäänlaisia salaisuuksia meidän välillä, mutta tuota, ilmeisestikin Raideni ei ole valmis kohtaamaan Everstiä silmästä silmään. You can still prevent a nuclear strike by securing the president and preventing password confirmation from taking place. Get to the president. He's in the core section of Shell 2. Eli kun me tiedetään tuosta Shell 2, se, että siellä on ilmeisestikin jonkin sortin tulva siellä. Ja noihin stratteihin me ei taideta edes päästä ollenkaan. Me joudutaan nyt kiipeilemään ja kiiparoimaan tuolla tuota, ympäröivissä rakenteissa, koska ei ole tosiaan tuota siltaa tuonne Shell 2. Because they were never a part of the simulation. Eli Eversti jälleen kerran sanoo, että tuota, Snake ei ole tuota, niin muuttuja tässä operaatiossa, joten häntä ei pitäisi, hänen ei pitäisi luottaa liikoja. Ja you and Snake used to be on the same side. Tässä tuota, Eversti ei tosiaan hirveästi meinaa tuota, niin, tätä vanhoja muistella ajastaan Solid Snakein komentajana ja sitten neuvonantaja tuossa Shadow Mosesin tapauksessa. Ja jännä juttu, että tosiaan, että vaikka toi In the Darkness of Shadow Moses, toi Nastassja Romanenkon kirja, joka oikeasti kertoo tuon totuuden tuosta niin Shadow Moseksen tapahtumista, Metal Gear Solid 1 tapahtumista, niin Eversti Campbell on sitä mieltä, että tosiaan se on tuosta roskakirjallisuutta, eikä suinkaan tuota kerro totuutta, tai ainakaan hän ei halua, että Raideni siihen yhtään viittaa. Ja nyt sitten on tiukat paikat, kuten jo tuota, niin tuossa aikaisemmin saatiin nähdä, kun mentiin tuonne Shell 1, niin täällä nämä rakenteet ei ole mitään kauhean tota, vakaita täällä enää täällä Big Shellissä. Ja nyt kun saatiin noin vartijat tuolta, niin äkkiä pistetään nukkumaan. Kokemuksia tästä kohtaa, että on monta kertaa ampunut päähän noita vartijoita, ja sitten toinen on aina potkassut toisen hereille, ja sitten taas toinen on potkassut toisen hereille, ja pitää saada ne molemmat tästä nyt hyvälle. Yes. Ette herättele toisianne. Että tuosta pitää mennä kärrynpyörällä ja siinä todellakin saattaa henki mennä. Huu, yes. Ei meinaa luottaa näihin ohjauksiin. Tää on, sä oot tossa reunalla, niin jos sä painat liikaa tonne tota sinne rotkan reunan puolelle, niin tää vaan tippuu sinne. Siinä ei tuu mitään semmoista, että se pysähtyisi automaattisesti reunalle tai mitään tommosta, vaan tota se tippuu tonne Raideni tosiaan tonne jorpakkoon ja siinä on henki pois. Game over. Ja täällä on sitten vartija kattelemassa ikkunoista. Ei!
selvisin. No niin, ja nyt sitten Blast Furnace, Metal Gear Solid 1:n tältä aluetta heijasteleva tämmönen äärimmäisen hermoja raastava kohta, missä pitää tälleen seinän viertä pitkin liikkumalla mennä tyhjän päällä, tai siinä Metal Gear Solid 1:ssä se oli laavan päällä, tai siis tuonne sulan metallin päällä. Ja nyt sitten joudutaan juoksemaan tämmösen. Ei, justiin sain väistettyä. Luonnon kutsu. Noin. Olikos täällä vartijaa meille? Oi, täällä äänestä päätellen täällä on noita... Noita. Minä en siedä silmissäni enää näitä. Saippereita. Yes. Ja tonne emme niinku pääsemme, mutta mennään tonne Shell 2 ytimeen. Eli jälleen kerran kärrynpyörä. Uaa! Yes. Aivan mahtavaa. Tosta en uskalla enää mennä. Pakko mieluummin kiipeillä. Ja cypherit on onnellisesti räjäytetty pois päiviltä, niin mikäs tässä roikkuillessa. Eli näin helposti sitten päästiin tänne Shell 2 sisälle. Ja täällä tosiaan presidentti Johnsoni pitäisi olla vangittuna. My father had some unfinished business with him. Eli nyt Solidus käy keskustelua Olgan kanssa. Voidaan kuunnella se tästä directional microphoneilla. Eli Olga tosiaankin syyttää Solid Snakea tosta, että hänen isänsä kuoli siellä tankkerissa. I don't trust him. Don't talk that way about one of your own. He's not one of my own. Eli vaikka toi Solidus sanoi niin tuolla Shell 1:n keskuksessa siitä, että nyt ei kannata epäillä omiansa, eli kun tosiaan toi Olga epäilee Oselottia petturuudesta, kun hän oli tommonen kaksoisagentti tuolla Shadow Moseksellakin, niin ja muutenkin täällä on menossa hyvin paljon tämmösiä erittäin mielenkiintoisia juonenkäänteitä tässä pelissä. Snake. What about the other man? He's got luck on his side, certainly. He survived that explosion. Listen, Olga, the code confirmation is in 1 hour. Keep the president alive until then. I know. No one gets in here. Eli Olga ilmeisestikin vastaa nyt tämän Shell 2:n turvallisuudesta. Ja hän laittaa tänne tämmösen sähköistetyn lattian, eli tää on tämmönen uudelleen Metal Gear-peleissä vastaan tuleva ongelma. Eli sähköistetty lattia, joka pitää sitten tommosella radio-ohjattavalla ohjuksella tuota sitten toi paneeli, mistä toi sähkö tonne tulee. We start living for ourselves after this. If there's anyone who wants to stay here, I want you to take care of them. Gladly. Gerlukovich soldiers are the cream of the crop. It's time they went free. What happened to rebuilding Mother Russia? The old man is dead. The world is a different place now. Eli Olga ei jaa tuota unelmaa äiti Venäjän henki tai virvottamisesta. Joten toi Gurlugovitsin armeija, niin se on sitten ihan free agent, niin sanotusti.
I'm in front of the room where they're keeping the president. Eli varmastikin, kun täällä toi Solidus haluaa rakentaa tämmöistä Outer Heavenia, omanlaistansa Outer Heavenia tuonne Manhattanille, niin varmasti moni Kurlugovitsin miehistäkin, joilla ei muuta elämää ole kuin tämä sotilaselämä, niin varmasti haluaa jäädä Soliduksen leipiin. You can guide it through the duct into the room. Then target the circuit panel. Got it. Ja tosiaan right. Nyt tuo president Johnson, kun se on tuolla vankilassansa tuolla huoneessa sen sähkölattian alla, niin kaikista hankalin juttu tuossa tosiaan ton ohjuksen ohjaamisessa, ton Nikita missilen ohjaamisessa tuonne, niin on siinä, että tosiaan, että kun tuolla presidentillä on tuommoinen ikävä tapa juosta siihen ohjuksen eteen ja menehtyä sitten siinä ja aiheuttaa game overi, niin se on se suurin rissin paikka nyt tässä sitten. Mutta meillä ei tosiaankaan ole vielä sitä Nikita Launcheria, joten se täytyy käydä hakemassa. Ja sehän löytyy tuolta second floor basementista. Taas tuosta ensin kartta. Second floor basementti. Se on tommonen... Vai oliko täällä vaan yksi basementti täällä? Täällä Shell 2:ssa, en meinaa muistaa. Yksi basementti vaan oli. Eli tää on tulvan alla. Tämä keskus, ja tänne joutuu nyt sitten sukeltamaan ja käydä hakemassa sen Nikita Launcherin, että päästään eteenpäin. Ja sitten kun tänne sukelletaan, niin saadaan tämmönen pakollinen tutoriaali sitten, että miten täällä uidaan täällä veden alla. Ja itselleni ainakin oli vaikeinta tässä sukeltamiskontrolleissa se, että kun sä painat alas, niin Raideni menee alas ja ylös, niin Raideni menee ylös. Kun monissa muissa peleissä, missä uidaan, niin siinä on tommoset käänteiset kontrollit, eli kun sä painat eteenpäin, niin toi Raideni, tai siis pelihahmo menee alaspäin. Vähän niin kuin tämmöisissä hävittäjä-lentäjä-peleissä myös noi kontrollit yleensä menee, että alas on ylös ja ylös on alas. Että tässä nyt pitää ajatella hieman käänteisesti, tai oikeastaan vaan ajatella sitä, että pelihahmo menee sinne päin, mihin sä painat. Vaikka tämmönen niin kuin sisäänrakennettu ohjaus nyt sanois mitä sanois. Eli täällä sitä sukelletaan. Täällä on myös tämmösiä ikäviä miinoja laitettu tänne. Sitten en tiedä, kenen toimesta on laitettu. Aivan niin kuin no terroristit olisi tiennyt sen, että tämä jossakin vaiheessa tämä tulee olemaan veden alla tämä paikka. Mutta täältä se tosiaan Nikita löytyy ja voidaan käydä sitä presidentin huoneen ulkopuolista sähkölattiaa sitten neutralisoimaan. Yes. Siinä ei kauaa nokka tuhissu. Ja pakko se on myöntää, että tosiaan, että vaikka tässä on tämmönen mahdollisuus, että sä pystyt koputtelemaan seiniä ja muutenkin jallittamaan näitä vartijoita, niin aika hintsusti sitä kyllä tulee käytettyä. Muistan, että siinä kun pelasin Extremeilläkin, niin silloin aikoinaan niitä doktäkejä keräsin, niin en siinäkään käyttänyt hirveästi kolkuttamista pelimekaniikkana, että varmasti jos haluaisi pelata tämmöisen kikkaläpimenon, niin varmasti se olisi ihan suotavaa, mutta itse on yleensä vaan mennyt suorinta tietä vaan helpoimpaan ratkaisuun. No siinä se Johnsoni on. Älä tuu eteen. Jaha. Niin, ehkä me ollaan nyt säikytetty se pois tästä ohjuksen tieltä, niin nyt osutaan sitten tällä kerralla sinne maaliin.
Se on useita reittejä, mitä kautta tämän voi tämän ohjuksen. Älä juokse päin! Vitsin pressa. Ei oo kyllä älyllä pilattu. Miksi sä seisot siinä keskellä huonetta? Ei, älä tuu siihen! No, mene sinä pois! Älä tuu siihen! Melkee. Jestaksen presidentti. Noni, nyt. What is that? Yes, eli sieltä saatiin räjäytettyä toi paneeli. Voi yleensä aina taputan itteni selkää, jos tota selviän ilman, että murhaan ton presidentin ensimmäisillä yrityksillä. Se on sen verran nihkeetä kyllä. Juoksee aina tuohon ohjuksen eteen, niin kuin mikäkin pässi. No niin, ja nyt se tulee sieltä niin kuin mitä ei olisi tapahtunut. President Johnson. So you're finally here. You've been expecting me? Your equipment, that skull suit isn't exactly standard military. Eli Johnsoni täällä nyt sanoo, että hän on odottanut Raidenia. Is this some kind of sick joke? I thought you came to kill me. Ja mielenkiintoinen kohtaus tässä ihan heti alussa tulee, kun Johnsoni nappaa Raiden ja Haaron välistä. Ja on hyvin yllättynyt siitä, että kyseessä on mies. Onhan se kyllä totta, että Raidenin naama on vähän tommonen kaunis poika, mutta en ehkä ihan heti tuota sekoittaisi kumminkaan naiseen. Johnsoni selvästikin odotti jotain tyyppiä ja sanoo vielä, että odotti sellaista tyyppiä, joka ristää hänen henkensä. Ja ilmeisestikin hän odotti naista. Niin mitäköhän kotisalapoliisit pystyisivät tästä päättelemään? Yes. Mr. President, it's my understanding that the terrorists have managed to input the code sequence necessary for launching a nuclear strike. That's correct. Ja nyt presidentti tunnustaa sen, mitä toi Richard Ames tuolla Shell ykkösessä uumoili. Eli tosiaan presidentti Johnsoni, niin hän on yhteisymmärryksessä sitten terroristien kanssa siitä, että pitää saada toi ydinisku tehtyä ja neutralisoitua toi sähköverkko kokonansa New Yorkin yläpuolelta. But you're the president. You have power. No, I'm just a figurehead. Ja nyt sitten saadaan vihdoinkin tietää, mikä on tämä kaiken taustalla vaikuttava tämmöinen järjestö nimeltä The Patriots. Eli tosiaan kyseessä on tämmöinen järjestö, joka hallitsee koko Yhdysvaltoja ja ehkä koko maailmaa. Eli he toimivat tuolla kulisseissa ja määräävät sen, että kenestä tulee maan presidentti, minkälainen on ekonomia maalla, minkälainen hallitus ja niin edespäin. Ja myöskin informaatio kaikki käy, mikä tuonne julkisuuteen tulee, niin se käy tuon Patriotsin tämmöisen suodattimen läpi, eli semmoinen varsinainen informaatiosensuurikin on sitten tuolla kulisseissa tapahtuvaa asiaa. Ja tässä sanotaankin taas, että uskotko todellakin, että kansalaisilla on jonkinlaisia vaikutusvaltaa tuohon hallitukseen. Eli sieltä Patriotsit antaa vaan tuolla hopealusikalla juuri semmoiset asiat, mitä toi kansalaiset haluakin tietää. It's not your sanity that worries me. Sitten tällä lailla he saavat manipuloitua massoja. Ja tässä nyt saadaan tietää, kun siis itse Johnsonikaan ei tiedä että keitä nämä oikein on, nämä Patriotsit. Muuta kuin se, että on olemassa tämmöinen 12 miehen tämmöinen niin sanottu Wiseman Committee, eli tämmöinen viisaiden miesten herrasmieskerho ilmeisestikin. Ja he on niinku tämmönen ylin johto. Ja kaikki Valkoisen talon ja senaatin nämä jäsenet, niin ne on vaan tämmösiä pelinappuloita Patriotsin tämmöisessä grand schemeissä. What do you mean?
Even if a pawn becomes a queen, it is still just a presidentillä on ollut nyt sitten tämmöiset ajatukset täällä kun hän on tajunnut, että hän on ainoastaan pelinappula ja hän pystyy täällä saavuttamaan täällä Valkoisessa talossa hallituskautenansa ainoastaan sen, mitä patriotsit antavat hänen saavuttaa, niin kyllähän se nyt syö miestä, kun sä et pysty jättää omaa jälkeen historiaan millään lailla, vaikka sä oot Yhdysvaltojen presidentti. Niin sen takia hän sitten ajatteli, että nyt otetaan asiat omiin käsiin, lyöttäydytään terroristien kanssa yhteen ja poistetaan toi New Yorkki kokonansa tuolta sähköverkosta ja tietoverkosta niin, että saadaan siellä pitää omaa valtiota ja hallintoa poissa patriotsin hirmuhallinnon alta. Ja ilmeisestikin nyt sitten Johnsoni on kuitenkin tullut pikkusen katuma päälle tässä loppuviimeen ajatellut, että onko tämä nyt sitten kuitenkaan niin tavoiteltava tämä sitten. A space that every powermonger will try to fill for their own greedy ends. I'm talking about an unregulated power struggle. Panic. Ja nyt sitten tosiaan, kun hän on patriotsit pettänyt, niin ilmeisesti sitten hän on odottanutkin, että patriotsin joku lähettiläs tulisi hänet tappamaan. Exactly. When I told Solidus that I wished to prevent disaster, he replied that pawns can never become players. And who is this Solidus? Eli Solidus kanssa taistelee sitten patriotsia vastaan. Ja hän on itse asiassa ollut tämä edellinen Yhdysvaltojen pressa, eli George Sears, joka tosiaan on ollut osana tuota Dead-selliä. No niin, tässä se tulee. Eli hän on sen Les Enfants Terribles-projektin se kolmas Snake. Kaikki Big Bossin geenit täysin muuttamattomana. Ja patriotsit oli sitä mieltä, että hänet kannattaa laittaa tuonne presidentin pallille sitten, kun Big Bossin toi perintö on hänen harteillansa sitten. Mutta ilmeisestikin hän ei ollut niin helposti manipuloitavissa, niin sitten järjestettiin tämmöinen orkestraatio täällä Shadow Mosesilla. Sekin oli kaikki patriotsin työtä, ja sillä lailla sitten saatiin tiputettua George Sears, a.k.a. Solidus Snake, pois sieltä presidentin pallilta. Ja Oselotti oli siellä patriotsin tämmöinen kaksoisagentti sitten. But in doing so, he ended up revealing the existence of both Rex and the Genome Army, a blunder that earned him. Ja tässä vaiheessa, niin kuin tuli sanottua, niin Johnson on jo tullut pikkusen katuma päälle siitä, että hän taisteli patriotsia vastaan ja yritti jo pysäyttää Soliduksen suunnitelmat täällä, koska hän tajusi sen, että jos patriotsia ei ole, niin tulee kaaos tuolla maailmassa, koska ihmiset ei pysty tätä totuutta hyväksymään ja käsittelemään. Mutta tosiaan Solidus sanoi, että hän tämä presidentti Johnsonin, niin kun hän on kerran pelinappula, niin aina pelinappula, ja hänestä ei koskaan voi tulla sitten pelaaja. Ja tosiaan saamme tietää myös sen, että Johnsonin toi presidentin vaalit ja toi yleinen kampanjointi, niin sekin oli kaikki vaan patriotsin järjestämää tämmöistä orkestraatiota. Että tässä nyt vähemmästäkin tulee semmoinen olo, että onko täällä nyt mikään todellista täällä Metal Gear Solidin maailmassa, kun siellä tommonen takapiru kulisseissa, kun toi patriotsi oikein toimii. Eli nyt ollaan paljon suurempien asioiden äärellä kuin tuossa Metal Gear Solid 1:ssä tuolla Shadow Moseksella, missä on tuommoinen lähes vain Yhdysvaltoja koskeva tämmöinen kriisi. Ja tämä kuitenkin koskee koko maailmaa. Metal Gear is already operational. No, not yet. What you saw was Metal Gear Ray. Ja nyt sitten tulee totuus siitä, että kun toi Metal Gear Ray oli valmis ja käyttökuntoinen,
Niin tässä nyt paljastuu, että on olemassa vielä toinenkin Metal Gear, uusi Metal Gear, joka on tosiaan täällä Big Shellin alapuolella valmistuksessa. Ja tämä itse Big Shelli niin on itse asiassa osa tätä suurta Metal Gearia. The connecting elevator is located on the B2 floor of the Shell 1 core. Arsenal Gear. Arsenal Gear on siis tämä uusi Metal Gearin nimi. Arsenal? Ja se on tämmönen valtava That's right. Arsenal. We're talking tämmönen sukellusalus. Tämmönen toisenlainen tankki, ei suinkaan kävelevä, vaan tuolla veden alla liikkuva. Ja siellä on valtava määrä Metal Gear Ray käveleviä tankkeja. Eli tässä on lopullinen tämmönen sotavoima. So now anti-Metal Gears are guarding a Metal Gear. Ironic, isn't it? That's not all. Arsenal Gear has full access to the military's tactical network. Eli jos tosiaan toi Solidus täällä nyt saa kaikki tuo noin tahtonsa läpi, niin seuraa ydinisku, joka pistää New Yorkin pois sähköverkoista, ja sen jälkeen hänellä on vielä tämmönen ultimaattinen ase Arsenal Gear, jossa on yli 20 tämmöstä massatuotettua Metal Gear Ray kävelevää Metal Gear tankkia, niin kyllähän sillä nyt pystyy jo taistelemaan vaikka koko maailmaa vastaan. Vähän niin kuin toi Liquid Snakekin ajatteli sen Outer Heavenin sinne Shadow Moses Islandille perustaa silloin siinä Metal Gear Solid 1:ssä, niin Soliduksella kanssa on samanlaiset päähänpintymät nyt tässä sitten, että Patriotsin hallinnasta ulkopuolella saisi sitten elää ja vaikuttaa. Että jännä juttu, että näistä Snake-kolmosista, niin ainoastaan Solid Snake ei näe tarpeelliseksi perustaa tämmöistä sotilasvaltiota. Ja nyt saadaan tietää, että tosiaan tuolla Arsenal Gearissa toimii tämmöinen tekoäly nimeltä GW. Eli olen miettinyt, että tuleeko se GW, tuleeko se George Washingtonista vai tuleeko se George W. Bushista toisen nimi. Koska nämä Patriotsin tekoälyt, niin ne on kaikki nimetty noiden Yhdysvaltojen pressojen mukaan. Muistaakseni yksi oli nimeltään JFK. Listen, there isn't much time. The football served as the key for activating Arsenal Gear. I've already input the necessary code sequence. It won't be long before GW begins to establish connections with other external systems, and Arsenal Gear becomes fully operational. Ai, nyt ollaan jälleen kerran kelloa vastaan taistelemassa. Ensin meillä oli ekokatastrofin uhka, sitten oli pommiuhka, panttivankien menettämisen uhka, ja nyt presidentin henkeä uhattiin, ja nyt sitten on uhkana toi Arsenal Gearin aktivoituminen ja ydinisku. Eli koko ajan löytyy uusia objektiiveja, ja nyt tosiaan meidän täytyy etsiä toi Otakonin sisko Emma Emmerich, joka on tuolla Shell 2 keskuksessa tuolla tulvivassa kerroksessa, ja hänet täytyy sitten hommata käsiin, jos me halutaan se GW-tekoäly pysäyttää sitä Arsenal Gearia käynnistymästä. Että veljensä samalla lailla kuin veljensä, niin toi Emma Emmerich on kanssa kovan luokan hakkeri ja tietokonenörtti, joka tosiaan pystyy sitten pysäyttämään tämän tekoälyn. Ja vähän niin kuin Metal Gear Solid 1:ssä toi Kenneth Bakerikin antaa tuolle Snakeille sen Metal Gear Rexin testi datalevykkeen, niin tässä myös Raideni saa sitten tämmöisen levyn, jolla pystytään sitten taistelemaan vihulaista vastaan. Ja nyt Johnson on tehnyt tehtävänsä. Now,
ja hän haluaa päästä hengestänsä. Hän on valmis heittämään hengensä, kun tosiaan teki virhearvion ja lähti sitten taistelemaan Patriotsia vastaan ja ymmärsi sitten vasta tuon toimintansa typeryyden täällä, kun oli jo terroristien kanssa toiminut, niin nyt sitten kun Raideni ei hänen henkeään riistä, niin kukas muu sieltä sitten astuukaan paikalle kuin Revolver Oselotti, joka on jo monta tämmöstä päähenkilömurhaa suorittanut tässä jo tämän pelin aikana ja myös aikaisemmissa peleissä. Without free will, there is no difference between submission and rebellion. My only real choice is to put an end to this charade. Ja niin kuin moni ihminen on historian aikana ajatellut, niin se, että vaikka muuten olisi ollut pelinappulana koko elämänsä, niin saisin nyt valita edes, että milloin heitän henkeni. As your commander in chief, I'm counting on you. Eli tästäkin keskustelusta oikeasti melkein nousi enemmän vaan kysymyksiä kuin vastauksia. Eli se, että kun presidentti odotti, että Patriotsin toi tappaja hänet tulee täältä päiviltä hoitamaan ja Raideni sitten ilmestyi paikalle. Ja muutenkin Colonel, the president is dead. Muutenkin toi Ames, joka on tosiaan kanssa Patriotsin palkkalistoilla, niin hänkin oli Raidenin kanssa hyvää pataa heti, että tässä nyt täytyy olla jonkin sortin yhteys Raidenin ja Patriotsinkin välillä. Do you actually think there's any truth to his story about this big shell facility being a front for arsenal gear? I don't have the security clearance necessary to verify. Ja jälleen kerran Campbelli piiloutuu sen taakse, että hänellä ei ole tarpeeksi nappuloita siihen, että hän pääsisi näkemään kaikki tiedostot tästä tehtävästä. Mutta tosiaan toi Solid Snakekin tuossa Pliskinin roolissa, niin osasi jo sen kertoa monta tuntia sitten, että tosiaan tässä on tämä Big Shell on ainoastaan kulissia tälle, että uusi Metal Gear saadaan täällä sitten käyttövalmiiksi. That was not my intention. I was trying to point out that there is certainly some credibility to the words of a man who chose death to protect the innocent. The colonel has a point, Jack. What about the information he gave me on the Patriots? That's a new one on me. I'll see what I can find out. Raiden, we're running out of time. Find Emma. She's supposed to be located on level B1, in the core of that building you're in, right? You've got to find her before Arsenal becomes fully operational. Hurry, Jack. Tai kun ton harjataistelun jälkeen Raidenilla rupesi olemaan motivaatiovaikeuksia, niin nyt sitten rupeaa olemaan hieman uskon puutetta näihin hänen käskyantajillensa. What's your status, Raiden? Koska vähän niin kuin Solid Snakekin tuolla Shadow Mosesella, niin there was nothing I could do. What about the nuclear strike? Hän koko ajan joutui vain työnantajiensa, kun tehtävänantajiensa pettämäksi, ja siitä huolimatta hän vain jatkoi toimimistansa. Obviously killed the president on purpose. Why? It doesn't make any sense. They had to know that they couldn't launch the nuke if they killed the president. Maybe there's a way to launch without reconfirming the vital ID. Or maybe they found a more effective weapon within arsenal gear. You knew about arsenal gear? Yeah. Ja tosiaan tässä nyt selviää se, että Snake ei ainoastaan tiennyt, että täällä on toi uusi Metal Gear suunnitteilla, vaan hän nimenomaan tiesi, että se on Arsenal Gear. Cleanup facility was designed to camouflage Arsenal Gear? Yeah, I did. It's exactly what the president and Ames described, a massive cover story. The good news is that it hasn't really done much in terms of cleaning up the environment, so we won't have to worry about any toxic gas being released if we have to blow the house down. Right. And when did you find out about all of this? Big Shellia ei enää tarvitse minkään pommiuhkalta suojella, että kunhan saadaan noi panttivankit pois, niin periaatteessa pystytään laittaa koko paikka päreiksi. 2 years ago. What really happened here?
Ja nyt saadaan sitten tietää totuus siitä, mitä tapahtui siellä tankkerissa 2 vuotta sitten. Ja Snake ja Otakoni tosiaan sai noi kuvat sitten tuonne nettiin. Et en tiedä sitten, että onko noi kuvat liikkunut jossakin tuota deep webissä vai missä, kun en tiedä, oletteko kuulleet siitä, että tosiaan tuossa internetissä on olemassa semmoinen syvempi kokonaisuus, semmoinen niin sanottu deep web, jossa on tämmöisiä sensuroimattomia web-sivuja, joita ei kukaan pysty valvomaan, mikään tämmöinen virallinen taho. Ja siellä myydään kaiken maailman huumeita ja siellä on ties sun mitä kauheuksia, niin voisikohan olla, että sitten tässäkin käytetään Deep Webbiä hyväksi ja laitetaan noita Arsenal Gearin ja Metal Gear Rain kuvia siellä sitten niille, jotka haluut on Patriotsin sensuuriverkon läpi päästä. Ocelot then sank the tanker, along with the soldiers of the Marine Corps. Ja tuossa itse asiassa kävi ilmi myös se, että toi Raideni on käynyt ton tankkeri-episodinkin monta kertaa virtuaalitodellisuudessa läpi Snakeinä. Small miracle when you think about it. It turned out that the whole thing was a setup. Raideni on melkein tämmönen yksi suurimmista Metal Gear -faneista, kun hän on pelannut niin monta kertaa nämä kaikki tehtävät läpi. In turn, we became the world's most wanted environmental terrorists. Eli toi Cypher, joka otti kuvan tuolla tankkeri-episodissa Snakeista, niin se tosiaan lavasti Snakein syylliseksi tämän tankkerin upottamiseen. Ja sen jälkeen sitten oli helppo lavastaa tai uskotella, että Solid Snake on myös tuolla Big Shellin terroristijoukon komentajana. You knew about the Patriots? Well, yes, to a certain degree. It seems like everyone knows about them except me. They didn't choose Snake to be a hero, so they decided to do a smear campaign. Eli Patriotsit on pikkusen tommonen mustasukkainenkin järjestö, koska jos joku tekee täällä maailmassa jotain, mitä he ei ole suunnitellut, että esimerkiksi Snakeista tuli sankari ilman, että he olivat sen suunnitelleet, niin sitten sen jälkeen hänen maineensa luottiin tuolla Discovery Tankeri-episodissa. Rankkaa. The Patriots considered Metal Gear Ray to be a thorn in their side. Hence they attacked the dummy tanker and stole Ray. Eli jos nyt voidaan päätellä se, että Patriotsit oli järjestänyt toi kokonansa ton Snakein lavastamisen, ja toi Revolver Ocelottikin puhuu koko ajan, että me otetaan toi Ray itsellemme takaisin, niin tästä voidaan päätellä, että myös Ocelotti toimii Patriotsin leivissä. Eli Ocelotti on jälleen kerran tämmöinen kaksoisagentti, kun Shadow Mosesessa, vaikka hän esitti itsensä Foxhoundin tämmöisenä entisenä tämmöisenä erikoisjoukon jäsenenä, niin hän sitten todellisuudessa oli kuitenkin Patriotsin ja George Searsin a.k.a. Solidus Snakein komennuksessa. Eli aina kun toi Ocelotti on puhunut siitä Mr. Presidentistä, niin hän on todellakin sitten tarkoittanut tuota Solidusta, ja nimenomaan sitä Yhdysvaltojen presidenttiä George Searsia. Eli tässä nyt voidaan päätellä myös se, että Ocelotti teeskentelee täälläkin olevansa Soliduksen tuossa palkkalistoilla ja puolella, vaikka todellisuudessa täällä kulisseissa tapahtuu ihan jotain muuta. Ja se ehkä tässä, silloin kun ensimmäistä kertaa pelasin tätä Metal Gear Solid 2, niin tässä vaiheessa rupesin jo olemaan ihan ulalla tästä tarinasta, koska tässä ei nyt enää tiedä, että kuka on kenenkin puolella, kun jokainen tässä melkein osoittautuu tupla- tai tripla-agentiksi. Kukaan ei ole loppujen lopuksi sitä, mitä sanoo olevansa. Mutta jälleen kerran on kuultu monta monituista kodekkikeskustelua ja välinäytöstä. Nyt on aika lopettaa tältä erää ja seuraavalla kerralla sitten haetaan toi Emma Emmerich täältä sukeltamalla täältä
Shell 2:n ytimestä. Ja saatetaan ehkä jopa muutama bossitaistelu siinä samalla sitten kohdata. Eli sanotaanko näin niin kuin fiilispohjalta, että varmaan ainakin semmoinen 2-3 videota tulee vielä Metal Gear Solid 2 Sons of Libertystä. Sen verran paljon kaiken maailman välinäytöksiä tässä on tulossa, ihan useita kymmeniä minuuttia kestäviä semmoisia. Noin. Jack. What is it? I've always been alone. Ja sen jälkeen kun on tallennettu, niin saadaan kuulla taas Rosein. Rose, we've always. Rosein, valitusta siitä, kuinka hän on niin yksin. After we've been together in my room, you stay awake all night or you head for the door. Is this really the time to bring this up? Why, Jack? Why? Eli Rosein ja Raidenin välinen suhde niin ei suinkaan ole kauhean tämmöinen onnellinen, vaikka he on jo ollut pidemmän aikaa yhdessä. Raideni ei osaa avautua, vaan silloinkin kun hän on Rosein kanssa yötä viettämässä, niin uni ei tule tai sitten Raideni lähtee menemään hetken siinä maattuaan. It's got nothing to do with you. Scared of the night? What's that supposed to mean? I can't relax when I'm with someone. Jack, you wouldn't even let me in your room. I need privacy. I just can't be bothered. Tässä oikeastaan ensimmäisiä tämmöisiä pieniä jyväsiä tuosta Raidenin menneisyydestä, eli hän pelkää yötä, eikä edes halunnut tuota tyttöystävällensä näyttää tuota omaa huonettansa. I was so worried about you. Look, I'm sorry. It wasn't your violent nature that scared me. Tosiaan se, että kun Rose vihdoin ja viimein pääsi sinne katsomaan sinne Raidenin huoneeseen, niin siellä huoneessa ei edes ollut mitään salailtavaa. Siellä oli vaan sänky ja tuommoinen pöytä. Kirjoituspöytä, että siinä on suurin piirtein tämmöinen Tampereen Hervannan opiskelijakämppä, soluasuntokämppä pähkinänkuoressa, että sä käyt siellä nukkumassa ja ehkä tekemässä jotakin koulutehtäviä, ehkä siellä joku tämmöinen on vaatekaappi tai joku tämmöinen, mutta ei muuten ole paljon hurraamista. That's not what I was trying to say. Enough, Rose. We'll talk about this later. Eli melkoisen suuria vaikeuksia on myös Raidenilla ja Rosella tässä. Että ei ainoastaan näillä terroristeilla ole vaikeaa. Pakko se on sanoa. Mutta tosiaan, kiitos jälleen kerran mukana olosta. Tämä oli jälleen kerran enemmän tämmöinen välinäytösrikas episodi Metal Gear Solid 2 Let's Play, eli pelataan sarjasta. Seuraavalla kerralla tosiaan uiskentelua ja neitosten pelastamista. Se on moi.